No niin, hyvää huomenta. Päivä 4 käynnistyy tästä. Taas samasta paikasta, eli Maksumen kämpästä. Ja niin, mitäs me ollaan lähdetty tekemään nyt? No nyt lähdetään, niin kuin eilen jo vähän puhetta olikin, niin treenaamaan karjua, eli jätetään nyt tää Pariisi tässä hetkeksi väliin ja lähdetään tonne kohti Saksan rajaa Strasbourgiin. Kyllä, siis todellakin huomattiin tässä, että tälle päivälle oli luvattu vesisadetta, joten eiköhän vaihda niinku maisemaa tässä. Ja tänne vesisateeseen tultu ammuskele. Ei suinkaan, että Strasbourgissa oli vissiin se parikymppiä, niin lähdetään nyt sinne. Kyllä. Sinne hakee sitä lämpöä. Näin on, näin on. Joo, mitäs Sami? Nukuttiko hyvin? Sitä puhuu vieressä, kun äijä koitti tulla iholle. Joo. Jos me saatais vaikka omat sängyt nyt täks seuraavaksi pariksi, niin se olisi ihan buen. Totta. Totta. No, mitäs on mielen päällä? Ei tässä mitään, nyt koetellaan sitä suomalaisen persettä istumalla saaltossa se 5 tuntia. Ei se mitään, tähän ollaan totuttu. Kyllä, varsinkin meikäläinen. Mutta me jäähän pakkaamaan tänne autoja ja lähdetään syömään joku aamupalaa, joten palataan patisserie. That's French patisserie. You got croissant, pain au chocolat, pain noisette, chausson aux pommes. Alright, so this is what we call breakfast, yeah. Right? What is there? It's for the people who stay here. But can we pay for that? I'm gonna ask for chicken. So we can't pay for that? Yeah. If you got a sandwich with ham and butter, it's fine. It's fine. Voi helvetti. Kattokaa mitä sokerimälliä, voi helvetti. Tää on sitä kunnon pulkkisafkaa ja nyt pitää tietota, perkele. Eli ei tässä nyt hirveä... Ei tässä nyt hirveen hyvällä aamupalalla tulla liikkeelle lähteä, no, mutta... ei tulla, että... Onneksi on... ...koppii kahvi ottaa mukaan. Onneksi on suklaapiirtely autossa. Ja voidaan käydä hakemaan lisääkin. Me onneksi Samin kanssa ollaan oltu pienenä niin semmosia pullahiiriä, että kyllä se suklaapiirtely menee. She wants to see for ham. Se maistuu edelleen ja... Kyllä. Maybe we can get juice from the machine. Orange juice, you can have drink, coffee, chocolate, tea. We can have drink, food. Which is no actual. Niin, nyt päästiin siis oikeaan aamupalaan kimppuun ja tosiaan se oli väärä hälytys. Mitäs Sami, vähän kommenttia nyt tästä aamuisesta, tästä stressitilanteesta. Eihän siinä. Vähän otti. Kyllä, todellakin näyttää. Näyttää vähän hyvälle. Jep. Me aletaan syömään vai mitä, Jani? Kyllä. Jees, palaillaan. Neljäsattaa kilsaa takana, pojat. Vieläkö persikkeistä? Ei kestä. Siinä ja tässä. Tänäkään tulee. Tässä on erisuolet tunkeutuu. Diabetes on lähellä. Tässä huomaan, että nämä Ranskan pojat ei ihan vielä ymmärretty ruokavalion päälle. Tällä kun matkustetaan pitkiä matkoja, niin olisi kyllä hyvä saada jotain evästä tässä välissä. Mutta... Vähän jalotella käydä jumppaamassa, mutta... Kaikki ei... Ääretöntä katselin, jotain melkein aavistin. Polis? Jää, polis. On tuomittuna kulkemaan, kulmantaa ja seuraavaan. Kaupunki kaunis valoissaan, on mulle varjo mustavaan.
Ja Strasbourgiin ollaan saavuttu ja täällä ampumaradalla ollaan. Siinä oppilas Kiniserviö ihan valmiina. Miltä nämä paikat sun mielestä näyttää? Hyvältä näyttää. Täällä on siukset on viimeisen päälle. Kaksi kappaletta. Toisella puolella on muutama, oliko ne Meittone ja pari kappaletta. Olis tää pari kymmentä. Ja ylhäällä juoksee Elmeri Possu. Niin päässään vähän sitä sitten jyystää niin sanotusti. Ja täällä Jani Fitness-tukusta. Fit Jani. Terve. Nyt ollaan vähän päästy saliltakin muualle vaihteeksi. Tää näyttää aivan loistavalta. Ai että kun päästään vähän tempomaan, niin sit on taas hauskaa. Se on fakta. Okei, eli tänään ilmakivääriä sekä villikarjua. Kuten näkyy, niin ollaan saatu pikkuhiljaa tussarit kokoon ja ollaan valmiita päivän koitokseen. Onkos meillä muuta sanottu? Ei, meillä on muuta. Onko Samilla itsellä mitään sanoa? En mä nyt sano niitä. Ja tervetuloa tänne 50 metrin ampumaradalle. Tässä meidän Maikki reenailee villikarjun hitaita juoksuja. Aika hyvin näyttää kulkevan siellä. Muutama reikä jo taulussa, että tää rata on aika hyvin suunniteltu sinänsä, että tuolla ei näyttöpäässä tarvi ketään olla, vaan taulu heittää niin sanotusti voltin tuolla toisessa päässä, eli ei oo kaksipäinen sika, vaan siellä on perse ja näin sika toimii, mutta en tiedä, toinen puoli, siellä on vähän vähemmän reikiä, että Maikki varmaan reenasi enemmän tätä palaavaa juoksua. Vai miten se meni? No, ammuttiin tuollaisella puoliautomaattiasella vähän kokeiltiin tässä, niin tuli muutaman reikä enäämpi toiselle puolelle. Mitäs mieltä olette muuten tästä radasta? No, niin kuin näkyy, niin homma toimii kuin jumalan vessa. Niin kuin huomaatte, niin sika juoksee tänne ampumaan päähän ja näin saa keskiöt vaihdettua. Eli joo. Ei tarvi turhaan ampuja ressata tästä urheilusta tästä suorittamisen aikana, vaan homma käy käden käänteissä. Ja vielä kun katsoo tätä ampumapaikkaa, niin siinä on RT-ampujalle jätetty tämmönen lähes valtaistuin, eli oma näyttävä tila, missä suoritus tehdään. Taempana sitten ampumat samaan aikaan kiväri- ja pistoliampujat. Näin. Meikäläinen tässä aloittaa seuraavaksi sarjan, jotta toi Kiniserven poika saa vaihdettua ton keskiön, niin me jatkamme. Me jatkamme täällä. No niin, ja ilma täällä 50 metrin ampumaralla on kuin morsian. Vettä sataa ja taetaan sitä kovuutta kohti kesän kisoja. Ei herkutella siellä auringonpaisteessa, vaan otetaan se vesi vasten kasvoja ja tehdään se kymppi märkään sikaa. Kuvassa kukas muukaan kuin Kangasalan oma poika Jani Suoranta. Ensimmäinen laukaus 10. Okei, jätkät. Päivä takana. Mitäs mieltä ootte tästä päivästä täällä? Hieno rata ja kaikki on kohdillaan, että aikaisin nukkuu, niin ollaan aamulla ja näin sijaan pienemmällä paikalla. Kyllä. Entäs, mitäs Sami? Nimenomaan, kun me tullaan viihtyä tänne. Joo. Oikein kansainvälinen meininki. Mä katsoin, että Samilla tänään ammunta sujuu oikein mallikkaasti, mitä mieltä on mestari itse. Kyllä. Näin on. Mites Jannula kulki tänään? No reinaan tänne tultiin ja huomenna jatketaan. Hyvä mieli ihan sitten ja sitten loppuun. Jees. Mutta mettä.
toi ja mä lähtee nyt hottolalle toi. Max tulee tuolta ihan juuri, joten sommoro. Miksei en tiedä itsekään, se jokin meitä odottaa. Vai sen täällä kiinni saa, se tuskin on, mä tiedän sen. Ikäväni arvoinen on tuomittuna kulkemaan kulman taa ja seuraavaan. Kaupunki kaunis valoissaan on mulle varjo mustavaa.